Se, mitä Photoshop teki valokuvien uskottavuudelle useita vuosia sitten, on nyt tapahtumassa samanlaisessa mittakaavassa myös videon puolella. Videon muokkaus on nykyään lapsellisen helppoa ja vaivatonta. Työkalut kehittyvät huimaa vauhtia ja kuka tahansa voi manipuloida videota parilla napin painalluksella, jopa reaaliajassa. Tuommoinen olisi ollut täysin mahdotonta 10 vuotta sitten tietokoneella tehdä reaaliajassa, niin nyt se on puhelimella mahdollista, että tietyllä tavalla se antaa vain pienen maun siitä, että mitä on esimerkiksi 50 vuoden päästä mahdollista tehdä. Tällä hetkellä manipuloituja videoita tehdään lähinnä viihteeksi, mutta entä jos joku haluaakin levittää väärää tietoa muokatun videon avulla? Kyllä ihmiset vielä luottaa videoon, että se on niin kuin, jos videossa joku sanoo jotain, niin sen täytyy olla totta. Kuka tahansa voi tehdä tuommoista videomanipulaatiota, jota ei niin kuin normaali ihminen huomaa, että se on muokattu. Että kyllä se niin kuin asettaa tietyllä tavalla kyseenalaiseksi sitten videon luotettavuuden. Seuraavan kerran, kun näet sosiaalisessa mediassa jaettavan uskomattomalta vaikuttavaa videota, jota väitetään todeksi, niin ennen kuin painat jaa-nappia, niin ota pari askelta taaksepäin ja tarkkaile aihetta toisesta näkökulmasta.